Muutama sanan ehkä puhun teille noista taustoista ja sitten mulla on tää paljon rekvisiittaa, mutta mä aloitan sillä, että tiedättekö te mikä tämä on? Tämä on, sen lisäksi että tämä on ympäristörikos, niin tämä on viime kertainen, siis 10 vuoden takainen fyysisen aktiivisuuden suositus suoraan Rapakon takaa, Guidelines Advisory Committee Report 2008. Silloin kun en ollut ympäristötietoinen, minä ystävällisesti pyysin, en itse, vaan pyysin, että josko tällaisen mapin saisi, koska mä ajattelin, jos mulla on uniongelmia, niin tällähän se ratkeaa. Täällä on 640 jotain sivua materiaalia, eli tämä on erinomainen. Mutta on ihan oikeasti, tämä on se edellinen. Tämä on se materiaali, josta se Jenkkien edellinen suositus rakennettiin, jonka ne nyt tavallaan tällä viimeisimmällä sitten korvasivat. No kyllähän tämä on ihan huonon näköinen mappi, oiksi, niin kuuluukin pistää jakoon. Ihan tarkoituksella toin teille näyttää sen, että se on oikeasti iso tietolähde, se edellinenkin, ja nyt mitä tälle sitten sattui ja tapahtui, niin siitä mä kerron teille tätä piirun verran enemmän. Teen sen nyt niin, mä en ole ihan varma, että haluatteko te tehdä sitä näin, mutta mä ajattelen, että se on parempi kuitenkin niin kuin meidän yhteisen ymmärryksen näkökulmasta, että kun nostin teille tikunokkaan, ja niitä tuli hienosti tuossa muissa esityksissä myös, niitä ongelmia, mitä siinä aikaisemmassa suosituksessa suhteessa tähän nykyiseen, niin mitä siinä on. Ne Jenkkien itsensä esille nostamat asiat, että miten he sitä sanottivat siinä 779 sivun viime keväänä, siis huom, se ilmestyi viime keväänä, jolloin meillä kaikilla oli tiedekentällä mahdollisuus kommentoida tämä vastaava suositus Advisory Committee -raportti, joka tässä on edelliseltä kierrokselta. Mä oikeasti olen lukenut nyt käsi sydämelläni vähintään 1,5 kertaa tuon läpi, koska siellä on ollut asioita, joita olen halunnut silloin jossakin vaiheessa, en nyt enää ehkä viime vuosina en ole tätä tarvinnut, mutta niin, että kun mä olen penkonut, että mitäs ne nyt siitä ja siitä asiasta sanoi. Että jos te oikeasti tarvitsisitte sellaista ydintietoa, niin kyllä tämä on ihan hyvä, tämä uusi. Tämä on taas kerran ihan hyvä tietolähde siihen. Sitten täytyy tietysti osata lukea vähän tieteellistä kirjallisuutta ja tunnistaa sen niin kuin siinä mielessä haasteellisuus, mutta jos haluaa faktoja hakea, niin se on oikeasti mahdollista hakea tuosta pumaskasta. Ton dokumentin pohjalta, siihen saaduilla kommenteilla, sitten se amerikkalainen joukko teki ne omat suosituksensa ja julkaisi ne Jamassa special communicationina marras-joulukuun taitteessa vuosi sitten. Eli tästäkin on aika, jos tuosta toisesta oli taustadokkarista oli aikaa 1,5 vuotta, niin tästäkin on nyt sitten käytännössä aikaa jo kohta vuosi. Eli meillä on ollut aikaa, startti tapahtui joulukuussa, niin jotain semmoista, se oli hyvä hiha-arvaus. Melkein vuoden kesti meillekin se, että saimme tuon piirrettyä tuohon kuosiin. Siinä vaihtui yksi mainostoimisto siinä välissä, aika monta työryhmää. Se näytti aika erinäköiseltä kuin mihin lopulta päädyttiin, että se avoimesti sanon, että ei sen visualisoiminen ollut ihan helppo juttu, mutta kuitenkin lähdettiin siitä liikkeelle, että sen täytyy perustua faktoihin, sen täytyy perustua niihin faktoihin, mitä löytyy toisaalta sekä sit tästä niin kun tiivistelmästä, että sit myöskin ennen kaikkea tästä niin kun näistä tieteellisen näytön pohjista. Ja sitten on se mielenkiintoinen, mitä kivasti Raija toi tuossa aamupäivällä esiin, että sittenhän sitä voisi vielä ruokkia vähän niin kuin voimakkaammin vielä suomalaisellakin, että jos se suomalaisuus nyt näkyy sitten jossain, niin se suomalaisuus näkyy esimerkiksi joissain niin kuin liikuntamuotojen valinnoissa tai liikkumisen tapojen valinnoissa, mitä me suosimme vaikka suhteessa amerikkalaiseen toimijaan. Että siellä se sitten se semmoinen ehkä näkyy, mutta ei nyt sinänsä vielä suomalainen suositus siinä mielessä. Joku sanoo, että miksi me sitten tehtiin se, niin kyllä mä sanoisin näin, että meille se tarve lähti ennen kaikkea siitä, että se, niin kuin Jaana teille näytti sen liikuntapiirakan, se oli oikeasti piirakan näköinen, ja sitten sitä tuli pelastusrengas, no nyt sitä tuli kartio, niin kyllä se muutosprosessi tarvittiin, koska sen jälkeen, kun kirjoitetaan ne 10 minuutin pätkät ja kirjoitetaan se laitti ja puhutaan siitä unesta ja puhutaan istumisen keskeytyksistä, niin tavalla tai toisella ne täytyy siihen illustroida, vaikka te huomaatte, että vain näistä, tähän osaa kiinnittää huomiota pitääkin, vain näistä on kertamääriä.
puhutaan laitista, niin siellä ei puhuta kertamääristä eikä tunneista, eikä myöskään istumisen keskeytyksestä. Kaksi päivää on toimittaja tivannut, että sanon nyt siihen istumisen keskeytykseen joku luku. Hihasta tuli 2 kertaa tunnissa. Olisi voinut tulla joku toinenkin. No ei se ollut ihan arva, mutta sieltä tuli 2 kertaa, koska pakko oli antaa luku. Että mikä luku olisi nyt hyvä? No se on vähän sama juttu, kun mä vähän kritisoin sitä 10 minuutin pätkää, että kun se ei oikeasti perustunut siihen, että juuri tutkittiin, että onko 10 minuutin pätkä hyvä sille liikkumiselle ja liikunnan terveysvaikutusten kohdalta vai 8 vai 12, niin eihän sellaistakaan juurikaan ole vielä tehty, jossa isolla pieteetillä tutkittaisiin, että nyt tämä sakki on systemaattisesti 1 tai 2 tai 5 työpöytä noussut 3 kertaa tunnissa, tunnin aikana tai 2 kertaa tunnissa tai 1 tunnissa ja se on ollut pystyasennossa minuutin kerrallaan tai 5 minuuttia tai 3 minuuttia. Ei niitä sellaisia töitä juurikaan ole isolla äänellä tehty. Pieniä labrassa tehtyjä juttuja on paljon, mutta niin, että niistä voisi jotain niin kuin yleisiä suosituksia, sille saakka meneviä ohjeita antaa, niin niitä on aika vähän. Ja kun niitä on vähän, niin silloin niistä yleensä kerrotaan se fakta, mutta ei hirttäydytä lukuarvoon. Ja se hirttäytyminen lukuarvoon nyt ehkä tässä on se, mikä täytyy niin kuin meidän ymmärtää olla varovaisia. Että voidaan sanoa joku luku, mutta voidaan kertoa, että se ei kuitenkaan ole ihan just täsmälleen niin. Se, mikä on lukuarvoissa tuolla kerrottu, niin se tulee sieltä taustadokkareista. Tämä ei ole mielipide. Mä sitä haluan korostaa, kun tiedän, että nyt erityisesti, kun puhumme niistä köykäisistä liikkumisen määristä, niin erityisesti tämä on näyttäytynyt sellaisena, että osa mielestä tämä on nyt niin kuin vastaus siihen, kun väki liikkuu vähän liian vähän, niin pistetään suositusta köykäisemmäksi. No se voisi olla näin. Mutta se, mitä mä näytän teille kohta, niin se osoittaa sen, että ne tieteelliset faktat kertoo sen, että se pienempikin liike johtaa siihen hyvään lopputulokseen, mitä kaivataan. Mutta ei ole siis niin, että jos suomalaisesta on tullut pulleempia, niin me laitetaan ylipainorajat hieman korkeammalla niin, että Suomen kansa näyttää taas yhtä soikalta ja hoikalta, kun rajat muuttuu sen mukaan, kun kansa lihoo. Eihän me sielläkään tehdä niin. Eihän me nyt liikkumisen kansalla voidaan niin tehdä, että me muutetaan rajoja sen mukaan, että minkä mukaan Suomen kansan liikkuu tai on liikkumatta. Eli se ei voi olla niin, että ei voi perustua mielipiteeseen, vaan kyllä siihen täytyy löytyä taustalla ne faktat. Sitten mä kiitän tässä kaikkia niitä, ketkä tavalla tai toisella on talon ulkopuoleltakin ollut matkassa mukana. Eli me ollaan matkan varrella kommentoitu tätä suositusta niin hyvin eri pöydissä, että et sen lisäksi, että tässä talossa on itse meidän työntekijöitä ollut useammassa työryhmässä, niin me ollaan sitten käytetty niin tiedemaailman toimijoita kuin valtiovallan edustajia, kuin järjestötoimijoita. Meillä on käynyt väki haastattelemassa tuolla Tammelan torilla, että miltä tämmöinen kuulostaa. Ihan oikeasti, sekin on ihan hyvä, että joskus niin kuin jalkautua kuulemaan, että mitäs tästä olet mieltä, niin saada vähän autenttisia kommentteja sieltäkin, että on haettu niitä näkemyksiä, ei siitä, että minkälaiset suositukset pitäisi olla, vaan siitä, että jos sua kehotettaisiin näin, niin ymmärtäisitkö, mikä viesti olisi, vai jos kerrottaisiin näin. Että haettu sitä erilaista kommenttia, juu, julkaisia ollaan me, ja kyllä me ne roiskeet kannetaan sitten, kun joku on sitä mieltä, että ei tämä nyt mennyt ihan putkeen, mutta siitä huolimatta aika vahva on se taustavaikutus, mikä tähän niin kuin useammalta toimijalta on tarkoitukselle haettu. Ja me ennen kaikkea siis korvataan tällä Physical Activity By, joka on siis se meidän oma liikuntapiirakkamme. Aloitetaan niiden faktojen puristamisella. Tuossa 779 sivua säilyttävässä hienossa dokkarissa, niin mun mielestä aika liberaalisti sanoo kyseisen kappaleen kirjoittajat, previously insufficient evidence was available to support the value of both less than 10 minutes in duration. Ja sitten he pistää sulan omaa hattuun. 2018 committee was able to conclude that boats of any length contribute health benefits associated with accumulated volume of physical activity. Eli suomeksi sanottuna, minkä tahansa kestoiset liikkumisen pätkät, liberaalisti sanottuna, assosioituu, eli on yhteydessä terveyshyötyihin, jotka liittyy tämän
fyysisen aktiivisuuden määrän kumuloitumiseen ja sen määrän kertymiseen. Tämä ei jätä selittelyn vaihtoehtoa, ei se jätä niin kuin mahdollisuutta. Se ei jää, oikeasti se ei pitäisi olla sauma se, mitä mä tiedän muutamissa EU-maissa tehdään, että tuosta 10 minuutin pätkästä tulee vaan murhetta. Pidetään kiinni 10 minuutin pätkistä, että antaa suosituksen olla samana. Näinkin jossain toimitaan. Ei se kauhean kauan välttämättä kestä, mutta ihan oikeasti siellä on niin paljon nyt villoja, että sitä ei tarvitse kyseenalaistaa, että etteikö sillä 10 minuutin pätkän poistamisella, etteikö sillä olisi paikkansa. No toinen kriittinen muutos, miten se sinne kirjoitetaan, niin on tämä laittiliike, kevytkin liikkuminen hyvästä. Siellä on monessa kohtaa sitä, mutta ehkä tuossa nyt toi keltaisella ruudutettu taas on yksi niistä aha-elämyksistä, mitä sieltä voisi löytää. Before this report, evidence that light intensity physical activity could provide health benefits had not been clearly stated. Had not been clearly stated. No nyt mä näytin teille tänään useamman työn, jossa kuitenkin kerrottiin, no kyllä sitä laittiakin, nyt kun sitä on mitattu, sitä on ollut kyky aistia paremmin kuin pelkällä kyselyllä, niin kyllä sille laitille on ollut paikkansa, ja se juuri kirjoitetaan, että jos sulla ei ole kykyä liikkua sillä moderate- tai vigorous-tasolla, tai jos syystä tai toisesta kerrytät sitä kovin vähän, niin erityisesti sinä hyödyt silloin siitä light physical activity -määrästä. Jos henkilö saa 2,5 tuntia rasittavaa, siis tuplasti suosituksen, niin ei hänelle se light välttämättä ole silloin se ykkösasia hänen terveyden kannalta. Kyllä se on se vigorous, se rasittava tai se reipas. Mutta sille henkilölle erityisesti, joka sitä ei saavuta, niin hänelle sillä erityisesti on hyöty. Ja kun piirretään sitä terveyshyödyn, sen suurimman hyödyn tavallaan paikkaa, niin se yksi niistä niin kuin aha-elämyksistä on ollut kuitenkin se myös oikeastaan tuossa oranssissa dokkarissa, mutta ennen kaikkea tässä, että hyväksytään se ajattelu, että se pienikin aiheuttaa terveysvaikutuksia, mutta se, että se niinkin pieni kuin ne muutaman minuutin pätkät tai jopa pienemmät kuin minuutin pätkät ja niinkin pieni intensiteetti kuin light, niin se on nyt sitten jenkkisuosituksiin 10 vuoden päivityksen syklillä, niin se on uusinta uutta. No se on niin pitkä 10 vuotta, niin kuin tässä sovittiin, että siinä tulee paljon uusinta uutta. Mutta ehkä tämä kuitenkin oli niin kuin tietyllä tapaa oikeasti se sellainen niin kuin isoin vääntö, että uskallataanko se sanoa kuinka vahvasti, ja se tuli nyt näin vahvasti, ja musta se on ihan kiva. Hyvä tapa ilmaista se, kun näyttöjä kuitenkin on. No sitten, paikallaolon haitat. Mä vinkkasin jo teille aamupäivällä, että sitä on itse asiassa oikeasti sitä ihan turhaa sapeleiden kalistelua ollut liikuntatutkijoiden sisällä, niiden osalta, jotka tutkii enemmän tai vähemmän liikunnan hyviä vaikutuksia, ja niiden, jotka tutkii niitä istumisen ja paikallaolon haittavaikutuksia. Se on ihan käsittämätöntä hassua, kun saman janan eri kohtioista puhutaan, mutta ihan oikeasti siitä on ollut kyse. Mä en ole henkkohti ymmärtänyt sitä, kun me tietyllä tapaa samasta janasta puhutaan. Se on vähän sama juttu, että jos mä, niin kun, mä oon rasvatutkija vähän myöskin joltakin taustalta, niin jos mä, niin kun, mun kiinnostus on hyvässä HDL-kolesterolissa, niin LDL-kolesteroli olisi mulle mahdoton. Et jos mä oon kiinnostunut LDL-kolesterolista tai HDL-kolesterolista, mä oon kyllä toisestakin kiinnostunut. Tämä on musta niin kun aivan mahdoton ajatus, että sua kiinnostaa liikkuminen, mutta ei istuminen, tai istuminen, mutta ei liikkuminen. Et kun ne on samaa toimintoa tietyllä tapaa, niin ilman muuta se pitää olla. Miten nyt 10 vuoden välein päivitettävä jenkkisuus, tätä taitaa olla itse asiassa tuosta Yamadokkarista jopa suoraan vedetty ulos, eli recommendations emphasize that moving more and sitting less will benefit nearly everyone. 2016 vielä se osa tästä niin kuin henkisestä taistelusta, että kumpi nyt onkaan tärkeämpää, istumisen vähentäminen vai liikkumisen lisääminen, liikunnan lisääminen, niin vielä 2016 aika usein kuuli sen liikunta-ajatuksen puolustajien kirjoittavan, että ei ole mitään osoitusta siitä, että istumisen vähentämisellä olisi mitään
niin kuin hyötyä niille, jotka jo liikkuvat suositusten mukaisesti. Se oli vielä 2016 ihan arvovaltaisten niin kuin toimijoiden niin kuin ykkösviesti, että ei ole mitään hyötyä, jos saavutat suositukset. Se ei ole enää niin. Nyt he julkaisivat tämmöisen heatmapin, jossa musta on ihan kivalla tavalla rukattu. Eli nyt se moderate vigorous aktiivisuus menee täällä x-akselilla, mitä kauemmas menen teistä katsottuna oikealla, sitä enemmän liikun sillä moderate vigorous rasittava reipas akselilla. Istuminen menee y-akselilla, mitä korkeammalle mennään, sitä enemmän istun. Eli nyt sitten onnelassa ollaan sillä hetkellä, kun ollaan mahdollisimman matalassa istumisessa ja mahdollisimman runsaassa liikkumisessa päädytään tuonne vihreiseen ruutuun. Vihreän ruudun alue täällä, niin täällä vihreällä alueella on enemmän väriä kuin tuolla punaisella, niin siitä voisi näin niin kuin karkeasti sanoa niin, että isompi all-cause mortality, eli taas kokonaiskuolleisuuden riskitekijä, on isompi merkitys kokonaiskuolleisuudelle on sillä huonolla runsaalla määrällä istumista, kuin sillä, että henkilö taas kääntäen päinvastoin isompi hyöty on sillä, kun henkilö liikkuu runsaasti. Eli kun punaista on vähemmän tuolla kuin vihreätä täällä, niin se pikkasen laittaa sitä kelkkaa enemmän sinne runsaan liikkumisen vaikutusten suuntaan. Mutta oleellista on se, että se punainen väri jatkuu lähes tänne alas asti. Eli tavallaan tietyllä lailla mikä tahansa niin kun, istumisen määrä ja sen yhdistelmä tuohon fyysiseen aktiivisuuteen, niin se voi olla melkeinpä sitten kuitenkin haitallinen. Eli tuon äskeisen käppyrän viesti siitä, että moving more, liikkuminen lisää, sitting less, istuminen vähemmän, will benefit nearly everyone. Niin se tarkoittaa siis sitä, että myös ne, jotka täyttävät sen fyysisen aktiivisuuden suosituksen, ton kärjen yläosan, myös tämä joukko, joka saavuttaa nämä, myös he hyötyvät istumisen vähentämisestä. Tämä on eri sanoilla sanottu tuossa dokkarissa useampaan otteeseen, mutta tämä on minusta nyt ihan yksi fundamentti, että nämä on kaksi erillistä riskitekijää, jotka ovat naimisista tai vähintään kihloissa keskenään, mutta niillä on tekemistä toistensa kanssa, mutta toisen kuntoon laittamalla ei välttämättä voi vielä saada toista kuntoon. Antakaa mulle esimerkki, kun siellä lukee nearly everyone. Milloin ei olisi enää merkitystä sillä, että istutko vai etkö istu? Miettikää henkilö, joka reenaa vaikka 3 tuntia maastohiihtoa päivässä. Niin mitä hän tekee sen loppuajan? Varoo vahingossakaan liikkumasta yhtään enempää. Koska hän lepää, eikö niin? Niin ei meidän hänelle tarvitse puhua, taas istut, että ei nyt noin pitäisi tapahtua. Eli se on se, niin kuin se viesti, mutta se on hei, se on nearly everyone. Kun 2016 vielä oikeasti, ihmettelin, kun uskallettiin sanoa niinkin selkeästi, että ei ole mitään hyötyä, jos saavutat liikuntasuosituksen, sen minimitason. Nyt se wording on muuttunut. Se on muuttunut ihan toisenlaiseksi. Ja se on ihan hyvä, että me tunnistetaan, että nyt kun sitä faktaa tulee lisää, me tiedostetaan, että istumisen vähentämisestä on hyötyä myös niille, jotka täyttää suosituksen. Mä en haluaisi edes laittaa näitä koreihin, että kumpis nyt on sitten parempi. Mutta tiedän, että sitäkin täytyy jonkun verran tehdä. No se oli heatmap. Mitä siellä muuten kirjoitetaan heatmapista? Heatmap demonstrates that many... Siinä voisi olla anykin, mutta siinä lukee many. Many combination of sitting less time and more moderate to vigorous physical activity are associated with reduced risk of all-cause mortality. Many combination. Eli yhdistelemällä sitä erilaista liikettä liikunnan, liikkumisen osalta ja istumisen osalta aiheuttaa niitä hyötyjä. Ja se heatmap on se tapa ilmoittaa. Otin tarkoitukselle teille muutaman käppyrän siihen aamulle näistä eri hankkeista, jossa vähän sitä kuntoakin tuotiin. Ei voimakkaasti, mutta tuotiin kuitenkin, että siellä kunnollakin jotain merkitystä. Musta yksi parhaita semmoisia niin kuin hyviä aukikirjoituksia, erityisesti tässä Yaman Special Communication numerossa on se, että täällä kirjoitetaan vahvasti se absoluuttinen ja relatiivinen kunto.
Eli oikeasti sanotaan ääneen se esimerkki, minkä tuossa taisin aamulla jo puoli huolimattomasti käydä läpi, että kolme henkilöä kävellessään täysin eri kuntoisena samaa vauhtia, niin yksi kävelee laittia, yksi reipasta ja yksi rasittavaa, kun ne kaikki menee samalla vauhdilla, mutta niillä on kaikilla eri kuntotaso. Ja nythän mittarilla mitatessamme me emme tiedä sitä, jos sillä henkilöllä ei ole sitä kuntoa mitattu. Siellä oikeasti ehdotetaan, että olisi tämmöinen kävely, puhuminen, laulamistesti. Kokeilkaas, tämmöinen pienellä tämmöinen jäniskevennyksenä. Että oikeasti, että jos pystyy niin kuin puhumaan, niin on vielä siellä niin kuin modereitilla, ja sitten kun menee sinne reippaalle, niin sitten on, niin kuin, on vaan hankala niin kuin puhua, ja se on sitten laittia, kun pystyy laulamaankin. Se, niin kuin, voihan sen tehdä näin, että se oikeasti siellä lukee tällainen esimerkki siitä, että tämän voisi testata niin. No sitten siellä on intensiteettiin tietysti kaikenlaisia, että jos sä 10-portaisella asteikolla tai millä, niin kysyt, että minkälaista rasitustaustaltaan tämä on. Mutta tämä on se hankaluus, kun miettikäs, vaikka me suomalaiset ollaan verbaalisesti aika lahjakkaista, me on helppo sanoa, että tämä tuntuu musta nyt siltä tai siltä. Me on nähty se liikuntakyselyissä, että sen intensiteetin arvioiminen, sen rasitustason arvioiminen on ihmisille erityisesti, jos ei ihan sinne tappiin mennä, niin se on aika hankalaa. Et moni voi sanoa, kun kiertää rataa vaikka vauhdikkaammin, menee ensin ihan hiljaa ja sitten vähän vauhdikkaammin, niin voi laittaa suurin piirtein samoja numeroita ja sitten tulee jossain semmoinen tiukka loikka, että nyt tämä tuntuu tosi hankalalta. Et se on vaikea arvioida sitä intensiteettiä. Sen takia näiden suositusten yksi hankalimpia asioita on se, että se tuo sen kunnon, sen suhteellisen kunnon nyt sinne paikalle matkaan mukaan. Individuals who are very inactive may have lower aerobic capacity and as a result may preserve to activity to be related more difficult to perform, thereby creating a mismatch between word used to describe absolute rate of energy expenditure and individuals perceived level of effort. Aika moninaisesti sanottu, mutta siellä on monta kohtaa, missä pyöritetään tätä kuntoasiaa. Se on tärkeä juttu ja se on tosi hyvä, että nyt se sanotaan ääneen. Silloin se golden standard. Arvioida vaikka joku leikitään kaupungin tai väestön fyysistä kuntoa, niin silloin se golden standard on mitata se liikkuminen ja myöskin mitata tavalla tai toisella niiden henkilöiden kunto, niin silloin sä pystyt laittamaan heidät siihen kunnon ja liikkumisen osalta samaan karttaan. Sitähän se tarkoittaa. Toinen vaihtoehto on arvioida se kunto. Pauliina muistaa yhden työn vuosien takaa, joka kävi, sanotaanko diplomaattisesti, muutamissa lehdissä, jossa arvioitiin, että miten mitattu ja arvioitu kunto, miten ne keskustelivat keskenään. Se näki monta editoria ja paljon refereitä, koska variaatio on aika suurta. Eli siis oikeasti osa pystyy kohtuullisella tasolla arvioimaan oman kuntonsa aika harva hyvin. Ja taas sielläkin se hyvän päivän ero ja huonon päivän ero siinä arviossa, niin se on valtavan suuri. Ja sen takia se arvioitu kunto on aika vaikea juttu. No viimeinen oikeastaan tämmöinen puristus, mitä mä tähän teille teen, että mitä ne nyt sinne uskalsivat kirjoittaa. Siellähän on tällaisia kysymyksiä aika monessa niissä ensimmäisissä kokoavissa dokkareissa, vaikka siitä unestakin, niin yksi parhaita lauseita, mikä taitaa lukea lähes sellaisenaan myöskin tuossa varsinaisessa Jaman tarinassa, on, että people who are more physically active, erittäin fiksusti sanottu, feel better and sleep better. Feel better. Siinä ei välttämättä tarvitse sanoa sitten enää kauhean paljon lisää. Siinä se on sanottu. Ja sitten se feel better, se avataan sitten paljon kauniimmin, kerrotaan vielä, että sitten siellä on sitä, tätä ja tuota, mielenterveyden, depression, positiivisen mielen hyvinvoinnin ja muiden näyttöjä. Niitä on siellä nyt paljon avattu. Ja niiden yhteydessä on puhuttu paljon siitä unesta. Ja miksi tämä uni on tässä nyt matkassa mukana? Miksi se tuli tuonne nyt alakertaan alaosastoon laitettua? Niin se tuli siinä aika voimakkaasti sen takia, että erityisesti siinä taustadokkarissa viime keväältä, erityisesti siinä useampaan otteeseen alleviivattiin, että lisääntyvä tieto liikkumisesta on johtanut siihen, kun 24/7, ihan niin kuin Jaana totesi,
käytetään mittareita, niin me saadaan yhteys runsaan liikkumisen positiivisista vaikutuksista henkilön unen kestoon ja unen laatuun. Ja taas päinvastoin se uni auttaa palautumaan. Siellä se ristiinkytkentä, crossmatch tässä näissä asioissa, niin se on hyvä. Ja sen takia se uni luiskahti liikkumissuosituksiin, kun sitä mitataan niillä samoilla vempaimilla, kun ne faktat on tullut vahvemmin matkaa mukaan. Mä sanoisin lääkärinä, että se huono uni on ehkä kuitenkin liikunnan osalta, niin liikunnan rinnalla, niin ehkä niitä kaikista aliarvostetuimpia tämän päivän suomalaisen työelämän niin kuin riskitekijöitä, jota ei noterata ja B ei hoideta. Ja nyt hoidetaan, en tarkoita sitä, että kaikille 6 tai 800 000 suomalaisille, jotka nukkuu huonosti, niin kaikille nukahtamislääkkeitä, koska niillä on omat ongelmansa, vaan se kysymys siitä, että miten tehdään lääkkeetöntä unenhoitoa, niin se on siis se, mitä tämä asia pitää sisällään. Mutta täällä on sitä kovasti korostettu, ja sen takia mekin keräsimme sitten rohkeutta, laitetaan näkyviin. Niistä tultiin käppyrään, joka lopulta kevyen vuoden puristuksen jälkeen näyttää tältä. Haasteita, hitsiläinen. Alkuosassa puhutaan viikosta, ja sen jälkeen puhutaan enemmän tai vähemmän niin kuin kuitenkin päivätason toiminnoista. Olisi aika inhottavaa kysyä Marjolta, että Marjo, laskepa nyt koko viikon ajalta, että montako kertaa viikon aikana Peppu on irronnut penkistä. Tai Harrilta kysyttiin, että no montako tuntia sitten kevyttä liikuskelua tuli viikon aikana. Näistä kukaan viikossa laske. Se päivähän on se arkipäivä. Että se jos ja kun se jonakin päivänä tulee johonkin jenkkisuositukseen, niin se tulee sinne päiväperusteisesti, ei varmasti tule viikkoperusteisesti. Voi olla, että Raijan ystävällisesti kannustamana, niin voi olla, että meidän täytyy tehdä se aikaisemmin itse. Että ottaa niitä faktoja, mitä noista väestötutkimuksista suomalaista populaista löytyisi, ja koittaa niitä niin kuin hakea tänne pohjalle, koska kyllä me löydämme täältä ne ihan samat faktat suomalaista väestötutkimuksesta, että kuinka paljon sitä liikettä pitää olla, myös sillä laitilla ja minkälaista kokonaismäärää, jotta se näyttää assosioituvan näihin ja näihin ja näihin faktoihin, ja pitkittäisasetelmasta tarkasteltu. Nyt pikkuhiljaa nämä datat rupeaa olemaan niin kuin riittävän vanhoja siihen. Lihaskunto, liikehallinta on se terminologia, mitä me tässä nyt huom 18-64-vuotiaiden suosituksessa kerrotaan. Me ollaan käytetty sitä liikehallintatermiä aikaisemminkin ja ajateltiin käyttää sitä nytkin. Eli Jenkeillä taitaa olla siellä se absoluuttinen wording tässä kohtaa, taitaa olla edelleen muscle strengthening activity. Miten te ymmärrätte sen? Se on periaatteessa on ihan selvä. Mutta sitten olen erittäin tyytyväinen siitä, että jenkit kirjoittivat tänne myöskin multi-component physical activity. Ja antoivat siitä esimerkkejä muun muassa dancing, yoga, tai chi, gardening, kaikki näitä mun favorite lajeja. Ei, hyvin. Tämä sali on tietoinen, koska osasivat nauraa sille. Joo, te ette tiedä, että monta taitsilahjoja. No, anyhow, nämä on niitä juttuja, joissa ihan oikeasti tulee erilaisia kropan elementtejä korostettu. Mä oon uskaltanut ajatella ääneen, että miettikääs henkilöä, joka on harrastanut maastohiihtoa. Laittakaa hälle luistelusuksi jalkaan. Mä muistan aikana Vierumäellä töissä ollessa, että mä sain semmoiset entisen maajoukkuehiihtäjän vanhat kisakapulat alle, vanhana kestävyyskilpajuoksijana, yritin hypätä niiden päälle ja lähteä hiihtämään luisteluhiihtoa. En mä pysynyt pystyssä, kun ne hitot meni koko ajan alta pois. Siis minä nykyistä painoani 15 kiloa köykäsempänä ja 200 kilsaa viikossa juoksemaan, mä en pysynyt pystyssä, kun ne oli niin äärettömän liukkaat. Et siis no, niitä ei saanut ihan kaupasta, ne piti vähän vaksata eri lailla, mutta silti se on äärettömän hyvä tasapaino, lihaskunto korsettia ja lihaskunto jaloissa, tasapainoa liikehallintaa, kun henkilö lähtee luisteluhiihtoa harrastamaan. Et jos joku joskus kyseenalaisti vaikka takavuosina, että onko se nyt sitten niin kuin lihaskuntoharjoittelu vai onko se nyt sitten kestävyysharjoittelu, tämä termi, mikä tänne nyt on kirjoitettu, että multi-component physical activity,
Se on just sitä. Eli samakin harjoitus voi olla itse asiassa useampaa noista tuon kestävyysharjoittelun ja lihaskunnon jutuista. Musta se on hyvä suosituksen uudistus, jonka itsekin uskallamme nyt sanottaa sitten näin. Mennään noi palikat kertaalleen vielä läpi, niin katsotaan, että mitä sinne kuhunkin kohtaan me laittasimme ja miten sen wordingin käyttäisimme. Ja sitten tässä on nyt sitä visuaalista puolta niin täällä kuin tuolla, jotka nyt sitten on sitä, voisiko sanoa, että markkinointimateriaalia, millä niitä suosituksia edelleenkin jaetaan eteenpäin. Mietimme pitkän aikaa, että mitä on ne niin kuin isot sloganit, niin kyllä niitä isoja sloganeita, niitä vilahtaa seuraavissa slaideissa, muutaman minuutin pätkät kerrallaan riittävät. No heti voi sanoa kriittisesti, no onhan se, Jenkkisuus sanoo, että siellä ei ole mitään rajaa. Juu, että jos teistä joku lähtee tekemään vetoja, juoksee 10 sekunnin vetoja, nostan hattua, minäkin joskus olen tehnyt sellaisia, mutta en enää tänä päivänä, nehän on äärettömän kovia. Ne on äärettömän kovia, niillä on hyviä terveysvaikutuksia. Mutta ei me voida sanoa, että edes se minuutti olisi rajana siihen terveysvaikutukseen. Mutta sitten kun me ruvetaan analysoimaan sitä mittarilla, niin sitten se voi olla, että me käytetään siinä sit vähän erilaista pätkäfilosofiaa, vaikka verrataan siihen, mitä Jaana puhui teille tässä aikaisemmin. Lihaskunnon liikehallinnan kohdalla edelleen puhutaan 2 kerrasta viikossa. Olen tosi tyytyväinen, kun Jenkkisuositus on mennyt siitä lihaskuntoharjoittelusta ja kuntosalista niin kuin lähes pelkästään, niin he ovat avanneet sitä suositusta laajemmalle. Että se amerikkalainen suositushan 10 vuoden takaa puhui oikeasti 8-12 liikettä, 10-12 toistoa sopivilla isoilla lihasryhmillä, ja se oli se lihaskuntoharjoittelu kuntopiiristä tai kuntosalilla omaa painoa käyttää. Nyt siellä lukee laajemmin sitä, ja me kirjattiin sitä nyt sit tarkoituksellisesti vähän erilaisiin liikuntamuotoihin, niin että hyväksytään vaikka se, että mietittää vaikka porrasreeniä. No eihän porrasreeni vielä käsiä kauheasti, jos ei käsillään sitä porrasreeniä tee, niin kuormita. Mutta jos sitä tekee yhtenä lihaskuntoreeninä ja seuraavalla kertaa ottaa sitten vaikka jotakin muuta, niin tarkoituksellisesti halutaan kertoa, että tuo ylinkin osa voisi olla myös jotain muuta kuin kuntosalia ja kuntopiiriä, jota se on varmasti parhaimmillaan. Mutta siellä ne raskaat pihatyöt, mikä täälläkin kerrotaan täällä Jenkkidokkarissa, niin se on oikeasti sellainen. Se, mihin tietysti se kunnon heikkeneminen vääjäämättä vaikuttaa, mikä osa teistä varmaan vähän ehkä omassa kommentissa jo viittasikin tuossa aamupäivällä, niin tietysti kuntotaso on heikompi. Niin se henkilö, joka kuormittuu tänä päivänä, niin hän kuormittuu niin kuin köykäisemmästä liikkeestä. Et siihen tietysti viittaa tavallaan tämä niin kuin suositusten höllentyminen. Et se, että kun joukko on huonommassa kunnossa, niin pienemmälläkin liikkeellä saadaan enemmänkin aikaiseksi. Et jos verrataan vaikka 40-luvun suomalaisten kadettien, niin kun oli semmoisia langanlaihoja, poikasia juoksemassa polvennostojuoksua, mikä tämän päivän suomalaisen maajoukkojen juoksijalle ei onnistuisi, en enempää sano siitä aiheesta, mutta sellaista populaa, kun me ruvetaan miettimään, niin heille sitten sen aggressiivisen liikuntaharjoittelun tekeminen, niin se on erilaista kuin vaikka tämän päivän niin kuin varusmiehelle sen vastaavan harjoittelun tekeminen, kun se lihaskunto ja kestävyyskunto on ollut silloin erilaisella tasolla. Ei kaikki asiat ollut maailmassa paremmin silloin, mutta se tietyn tyyppinen fyysinen työ on ollut erilaista ja se fyysinen kunto on ollut erilaista. Sen takia ne lajit, ne muodot, ne liikkumisen tavat, mitkä kuormittaa sitä lihaskuntoa, ne on myös vähän muuttuneet tässä vuosien saatossa. Kuormita suuria lihasryhmiä, haasta tasapainoa tavallista enemmän. Sitten kun mennään 6-5 plussiin, niin sittenhän toi tulee vielä huomattavasti tarkemmaksi, kun pitää puhua erikseen voimasta ja tasapainosta ja erikseen vielä liikkuvuudestakin. No sitten se rasittavaa ja reipasta. Ei se ole muuttunut miksikään. Mulla on tapana sanoa, että toi on nyt sitten se kova ydin. Tätä jenkit eivät muuttaneet mihinkään. Jos tästä haluaa tehdä sen johtopäätöksen, että mikään ei ole suosituksessa muuttunut, niin tarinan toinen puoli on oikein. Tarinan toinen puoli on oikeasti oikein. Ei tuo ole muuttunut miksikään. Ja sen takia sen, että siellä on rasittavaa ja reipasta 2 tuntia 30 minsaa, rasittavaa se tunti vartti, hyväksytään se intensiteettiero, tunnistetaan, että tämä 6 kertaa lepoaineenvaihdunta tai 3 kertaa lepoaineenvaihdunta, se tulee täsmälleen samalla tavalla kuin 10 vuotta sitten kirjoittiin. Mutta nämä ensimmäiset
kolme asiaa niputettuna, niin se on se, niin kuin se pihvi. Siitä ei ole tarvetta luopua, jonka takia mun mielestäni täällä on edelleen sille niin kuin kuntokilpailijalla on ihan hyvä viesti, että edelleen ne jutut on kohillaan. Mutta sitten se muutos tulee siitä, ne äskeiset, mitä on haluttu uudella tavalla allekirjoittaa, niin jos kerran meillä on niin kuin mahdollisuus sanoa, että hei, ja nyt tästä lähtien niin voit oikeasti reenata lihaskuntoa ja kestävyyttä niin kuin vahvemmin vaikka yhdessäkin, niin sitä on nyt tarkoituksella puhuttu näistä multisporteista, niin se on kiva juttu. Et silloin voidaan sijoittaa lihaskuntoa ja kestävyysliikuntaa yhteen ja tehdä näitä mun lempparilajeja ja koittaa niin kuin rakentaa sitä arkea itsensä näköiseksi näistä jutuista. Jos toi yläosa on se kovan liikkumisen tai vahvemman ja tavoitteellisemman liikkumisen ydin, niin sitten tämä alaosasto tuosta keltaisesta alaspäin, niin se olkoon sitten sitä arjen tarjoamien mahdollisuuksien juttua. Niin pitkällä ei olla vielä, että voisi sanoa, että kuinka paljon esimerkiksi tuosta keltaisesta liikuskelusta, kuinka paljon sillä, jos sitä tulee valtavia määriä, niin paljonko se voisi korvata esimerkiksi tuosta vihreästä osa-alueesta. Siellä on sellaisia töitä ja siellä siterataan sellaisia töitä, jossa sitä on vähän tarkasteltu. Mä näytin teille vähän sen kaltaisia tuossa aamullakin, mutta kun niiden tulokset eivät ole samankaltaisia, me puhuu välistä eri kieltä, välistä samaa kieltä, niin kun ne tulokset on erilaisia, niin niistä ei voi tehdä nyt mitään mutkat suoriksi johtopäätöksiä, että se on nyt on näin tai se nyt on noin. Sen takia sitä ei tässä ole pyritty tekemään, ei enkkien suunnalta eikä meidänkään suunnalta. Mutta filosofia on se, että kaikki liike on kotiinpäin. Vinkkasin teille jo, että mitä on se light physical activity. Tämä talo ei keksinyt termiä liikuskelu, mutta otti käyttöön kevyen liikuskelun. Vielä en ole saanut äidinkielen opettajien palautetta, mutta olen varma, että sitäkin tulee. Mitä se liikuskelu on? Se on 1,5-3 kertaa lepoaineen vaihdunta ennen kuin se varsinainen moderate reipas lähtee kertymään. No hauskaa, kun sitä täytyy kertoa, että mitä se sitten on. No mitä se sitten oikeasti on? No se on sitä koiran pissitystä, teleskooppi tämmöisellä ohjaimella, että koira juoksee Simona eri suuntiin ja kaveri katsoo, että mihin sen tällä kertaa pyrähtää. Se on sitä. Tai se on sitä, että henkilö tekee kotona ruokaa ja ottaa sitä lautasen tuolta ja kattilan tuolta ja touhuaa jotain, liikuskelee, heiluu. Mä olen täällä ollut laittiliikkeessä kohti silleen 1,5 tuntia. Että se on kaikkea tätä. Ja tällä on mitä vaikutuksia? Mä näytin teille niitä kuolleisuustöitä. Sillä on jopa ihan samoja kuolleisuuden näyttöjä, erityisesti sieltä vähemmän liikkuvista, erityisesti niistä vanhemmista kohderyhmistä. Mutta sieltä löytyy myös, mua kiinnostaa kovasti, Diabetesliiton puheenjohtaja, kiinnostaa kovasti sokeriaineenvaihdon näytöt. Mä oon seurannut niitä, siellä on paljon niitä, pienen laitin liikkeen sokeriaineenvaihdunta on hyvin tunnistuja tänä päivänä jo. Sieltä löytyy rasva-aineenvaihdunnan paranemista, sieltä löytyy totta kai tuki- ja liikuntaelimistön vetreytymistä, sieltä löytyy verenkierron vilkastumista, whatever. Se kenttähän menee ihan samalle suunnalle, ihan samoille faktoille, mihin se moderate vigorouskin on mennyt, mutta se kestää vähän aikaa, kun se tavallaan takamatka, mikä tässä tällä tiedon viiveellä on, ennen kuin se saadaan kiihdytetty. Mitä vielä? Tauko paikallaan. Jenkkisuositus, kun se tulee sieltä niinkin kaukaa kuin 10 vuoden takaa, niin siinä ihan oikeasti siellä ei puhuta juuri mitään sedentary behavior jutuista vielä. 10 vuotta on niin pitkä aika, ja sitten vedätte vielä siitä sen tieteellisen raportin tekemisen delayn, että se on käytännössä niin kuin 12 vuotta ehkä aikaa siitä, jolloin ne raportit edelliseen jenkkisuosituksen on tehty. Siellä ei puhuta juuri mitään siitä. Sen takia he nyt kirjoittavat sen sinne, näytin teille sen heatmapin, että se on oikeasti erillinen riskitekijä. Me kirjoitimme tänne sen aina kun voit. Ja tämä on se tivaamisen paikka. No montaks kertaa tunnissa? Vetäkää ihan arvauksia niin kauan kuin kovaa tietoa ei ole. Aktivoi lihaksiasi, vähennä kehosi kuormitusta, lisää tuki- ja liikuntaelimistön hyvinvointia, niitä sloganeita käytetty. Ja ihan oikein, liikuskeluksihan se menee
kun te paikallaanoloa rupeatte tauottamaan. Tietysti. Eli kun lähette paikaltanne liikkeelle, niin se automaattisesti tarkoittaa, että te rupeatte liikuskelemaan. Jos ei tapahdu, niin te vasta kummallisia olette. Eikö niin? Voitte tietysti sylkästä saman tien siitä kovaa juoksuvauhtia, mutta niin kuin yleensä kun lähdette liikkeelle, niin sehän tarkoittaa sitä aina automaattisesti sitä, että sieltä tulee sitä kevyttä liikettä sit lisää. Eli nuo punainen ja keltainen on täysin siinä mielessä kimpassa, ja jollakin lailla ehkä niitä kannattaa yhdessä käsitelläkin. Uni. Very problematic. Miksi me fyysisen aktiivisuuden liikkumisen suositukseen nyt sitten sekoitamme sen unen? No se vastaus tuli Jaanan slaideista, se tuli Paulina slaideista, se tuli vähän Harrilta. Eli kun me mittaamme sitä kaikkea 24 tuntia, niin se uni tulee sieltä automaattisesti matkaa mukaan. Ja kun se on opittu tietämään, niin olisi vähän niin kuin hassua, ettei käytettäisi sitä, myöskin sitä unen puustaavaa vaikutusta. Mutta ei pyritä siis tällä suosituksella nyt kertomaan, että nyt hyvä uni on tätä tai hyvän unen määrä on tämä. Sitäkin ihan joku sen kerran tässä viime päivinä on tivattu. No montako tuntia pitää sitten nukkua? Ja mä olen keventänyt, sanon, että aina kun mahdollista. No se on se edellinen kohta. Joo, mutta ei sille ole absoluuttista. Sitten jos taas dokkaria lukee tai haettu jotain muita faktoja, niin te löydätte sieltä semmoisen 7-9 tuntia, jossa valtaosa ihmisistä nukkuu niin, että vielä herää levänneenä ja ei ole niin kuin suuremmin ongelmia sen vireystilan kanssa. Mutta silti meillä on niitä alle 6 tuntiakin nukkuvia ja silti meillä osa kaipaa yli 10 tuntia. Soudante liivet. Tämä uni on äärettömän henkilökohtainen ja sen takia tästäkään ei nyt pyritä siitä kertoa jotain yhtä yksittäistä faktaa. Eli kokonaisuus on filosofisesti muuttunut. Siellä on se kova ydin edelleen paikallansa, mutta mennään koko ajan määrätietoisesti päiväkohtaista askeltamista kohtaan. Että kyllä tässä se fundamenttimuutos, mä oon käyttänyt semmoista termiä, se ei ole kauhean suomen kannalta sanoa, mutta fundamenttimuutos on siinä mielessä tapahtumassa, että me mennään viikoittaisesta liikkumisen ja liikunnan pätkien keräämisestä, mennään päivittäisen liikkumisen muuttamiseen ja keräämiseen, kaikkien liikkumisen pätkien laskemiseen. Ja mikä tekee siitä sitten hankalan, niin on tietysti se, että meidän pitäisi tavalla tai toisella myöskin sitä koittaa sitä aistia. Mutta omalla tavalla ja joka päivä, niin kyllä se päivittäinen filosofia siinä korostuu. Mitä sillä saa aikaiseksi? Tuon dokkarin uudistettu versio, se 7-9 sivua, niin siellä on toki kustakin tämmöisestä isosta terveyden ja sairauden maailmasta on aina ne omat niin kuin kiialueensa. Mä en koonnut tähän tarkoituksella teitä varten, että no mitäs mistäkin nyt sitten on lisätietoa tullut, koska ei sellaista osa-aluetta olekaan, ettei sieltä olisi jonkin verran jotain lisätietoa tullut. 10 vuotta on pitkä aika, kun puhutaan ennaltaehkäisystä hoidosta ja kuntoutuksesta. Mieliala kohenee, ajatukset terävöityy, stressin tunne vähenee, nukut paremmin, liikkuminen voi saada sinut voimaan heti paremmin. Tätä me käytiin paljon tätä keskustelua heti. Miksi heti? Koska tuolla myöskin äitisuositus, sallitaan se termi, äitisuositus käyttää termiä immediately tietyissä asioissa. Eli hyväksytään liikkumisen ja liikunnan välittömät hyvät vaikutukset. Feeling better. Liikkuminen auttaa myöskin siinä ennaltaehkäisyssä, hoitamisessa ja kuntoutuksessa. Lista olisi paljon pidempi, mutta tänne nyt laitettiin työikäisille edelleen niitä isoja sairauksia, kun siellä edellä on tuo mieli, niin tänne nyt sitten poimimme näitä vähän perinteisempiä työikäisen toimintakyvyn kannalta isoja juttuja. Niputetaan yhteen. Annetaan teille sitten vielä sauma kysyä. Kyselyillä on tästä eteenpäin hankalampi, ei mahdoton, mutta huomattavasti hankalampi suositusten toteutumista arvio. Semmoista fakiria ei olekaan, että se kaikki maailman liikkumisen pätkät sekunnista alkaen, niin viikon kohdalta summaisi yhteen. Tai jos on, niin tervehtikää minunkin puolestani. Mittaaminen tulee vääjäämättä olemaan tavalla tai toisena siinä golden standard-ajattelussa.
tämä haastaa meitä kyllä sitten niin kuin monella tapaa myöskin niin kuin tiedekentässä, että tämä täytyy tavalla tai toisella sitten ratkaista fiksusti. Kunnon mittaaminen osana sitä liikkumisen mittaamista niin nousee nyt sinne paikalle, missä sen pitäisi ollakin. Mä oon vähän siinä mielessä henkkohtu ollut piirun verran huolissaan siitä, että kunto on jäänyt niin vähälle huomiolle, kun kunto on kuitenkin, niin kuin sovittiin teidän kanssa aamulla ensimmäiseksi, että kunto on vahvempi tekijä, hyvä kunto kuin runsas liikkuminen. Se on vahvempi suojaava tekijä. Kun me tunnistetaan, että se on niin iso, niin kuntoa kannattaa mitata erikseenkin. Mutta nyt kun liikkumista suhteutetaan siihen kuntoon, niin sen suuremmalle syyllä sillä kunnolla on oma paikkansa. Jos jostain on tykästynyt, niin mä oon erityisesti tykästynyt siihen, että tämä suositus antaa keinoja erityisesti niiden vähän liikkumisen kanssa niin kuin naimisissa olevien kansalaisten liikkumisen edistämiseen. Ja tämä on tärkeä silloin, kun me ruvetaan puhumaan liikuntaneuvonnasta, liikkumisen puheeksi ottamisesta ja muusta. Te puhuitte tuossa edellisissä esityksissä, että mitä sillä voi tehdä, niin mä sanoin, että yksi tapa ajatella sitä arkea on se, että henkilö käyttää vempainta. Vempain voi kertoa hänelle itsellensä, että mitä se liike on, mutta ennen kaikkea, että se tieto menisi pilveen, leikitään, että tuo henkilö tuossa, tuo kuppe tuossa tekisi terveystarkastusta. Ja se terveystarkastus ei näkyisi hänen puhelimessaan, mutta muuta kuin sen, että hän käyttää sitä viikon ajan päivällä ja yöllä. Ja sitten se menee hänen terveystarkastajalle ja terveystarkastaja näkee päivänäksi, että noin sä liikut, noin sä istut, noin sä nukuit. Se on se maailma, minkä mä uskon, että tulee jossain aikajänteessä korvaamaan tavallaan sen runsaan kyselyjen käytön. Ne tutkimusmittarit on siinä mielessä vaativia, että se pyörittäminen kestää kuitenkin vääjäämättä melkeinpä kuukauden ennen kuin me saadaan se tieto. Tällä tavalla sä saat sen niin kuin samanaikaisesti, se on muutama sekunnin viiveellä siellä pilvessä ja tämän kaltaista elintapaohjauksen mallia on jo sadoille ja sadoille käytetty. Viimeinen slaidi. Yksilön käyttäytyminen on meidän tavoite tietysti avittaa siinä, todeta siinä ehkä niitä jotain positiivisia muutoksia aikaiseksi. Olla rehellisiä, ei me sitä kauheasti voida kuitenkaan muuttaa. Se 4% herroista, nuorista herroista tiesi edes, mistä puhutaan, niin 6 vuoden jälkeen niin rajallinen on se kyky. Mutta se, missä me voitaisiin sitten olla parempia, minkä takia me tarvitaan niitä institutionaalisia toimijoita, mitä tiedät, että teistäkin moni edustaa, siellä on ne koulut, päiväkodit, opiskelut, se kouluttautumisen maailma, missä sitä liikettä voisi oikeasti ajaa siihen arkeen ja missä sitä istumista voisi oikeasti vähentää. Sitten on ne työpaikat. Se on täydellinen win-win-win. Työntekijä, työnantaja, Suomi. Kaikki voittaa, jos suomalainen työpaikka on enemmän liikunnallinen ja vähemmän paikallaan oleva. Meillä on ikäihmisten hoiva. Viittasin tuohon ikäihmisten tutkimukseen jo. Enemmän tai vähemmän hoivapalvelujen ratkaiseminen enemmän fyysistä aktiivisuutta suosivaksi, jopa myöskin siellä vuorokauden ympäri olevassa hoivassa, niin sillä meillä olisi paljon vielä parannettavaa. Liike mukaan osaksi sitä arjen tavoitteohjausta, niin se olisi kova juttu. Kaupunkisuunnittelu, Paajas Minna viittasi avausesityksessään siihen, jos meillä on aktiiviset matkaketjut mahdollisia, jos meillä on kävelyä ja pyöräilyä edistävä kaupunkiympäristö, me ollaan paljon paremmassa tilanteessa. Meidän puolesta päätetään asioita. Meidän auton käyttö on vaikeampaa, meidän puolesta tehdään päätöksiä. Toimistot, virastot, laitokset, kaupat, niiden arkkitehtuuri voitaisiin laittaa uusiksi. Miksi ihmeessä lähtökohtaisesti, kun te menette vaikka asioimaan paikkaan X, teidän pitää istua? Arvokas asiakaspalvelutilanne, jossa minua pyydettiin, että ole hyvä, istu. Mitä vastasin? Ei mun tarvi, kun mulla ei ole polvi kipeä. Sain ystävällisen hymyn vastapuolelta, että tämä on näitä natseja, jotka käyttäytyy tällä tavalla. Joo, ihan oikeasti. Se on vaan kulttuuri, mitä meidän pitää murtaa. Se kulttuuri murtaa vain sillä, että sitä lähdetään ajattelemaan toisin. En mä käytä sitä pahasti, enkä mä nyt lyö nyrkkiä pöytään, että en istu. Koitan vaan haastaa positiivisesti.